Jeskummit kiertää oppilaitoksissa puhumassa tietysti yrittäjyydestä, työelämästä, jotkut jopa asenteista ja motivaatiosta ja tavoitteista. Jeskummit voi myös kutsua, tai oppilaitokset voi kutsua itsensä Jeskummien luo kylään yritysvierailulle esimerkiksi. Jeskummi on aika lailla sellainen yleismiesjantunen yrityselämän ja oppilaitoselämän välissä. Nimenomaan nyt näissä NY24 leiritilanteissa Jeskummit on avauspuheenvuoron pitäjiä, innostajia kertomassa omaa yrittäjätarinaansa, joka on usein hyvin mielenkiintoinen. Tunnit on hyvin erilaisia, on ollut äidinkielen tunneilla tai matematiikan tai historian tunneilla. Tilanteet vaihtelee, mutta oppilaitoksissa on erilaisia tarpeita. Keväällä käydään puhumassa aika usein, miten kesätöitä haetaan ja myöskin siinä samalla sitten vielä niiden viimeisten kokeitten vähän motivoinnista, että miksi sitä koulua kannattaa käydä. Se säästää opettajan aikaa. Totta kai muutenkin yrityksiä voi olla yhteyksissä, mutta kun heillä on tätä valmiita kontaktointia, niin siellä tuntuu, että se käy sulavasti sitä kautta. Aika moni opettaja on sanonut sen ääneen, että vaikka he kuinka saarnaisi asioista, käytöstavoista tai motivaatiosta tai asenteesta, niin he sanoo, että kun ulkopuolinen tulee ja kertoo sen saman asian, niin sillä on erilainen teho. Myöskin opettajat saa meiltä yrittäjiltä hiukan erilaisen näkökulman siihen tekemiseen. Toisenlaisia kokemuksia, mitä välttämättä ei koulumaailmassa ole tai kotoa tule. Opettajat saa lisäapuja siihen omaan tekemiseensä. Mä arvostan sitä työtä, että heillä on tämmöistä henkilöitä, joihin he voivat ottaa, ja on henkilöitä, jotka ovat tupautuneet tällaiseen yhteistyöhön. Se on tosi arvokasta meille koululle ja nuorille nähdä näitä oikeita yrittäjiä. Ainakin opiskelijat on tykänneet kovasti ja näistä tarinoista, ja ne näkee todellisuutta, jopa niissä on houkuttavia vaikka työtilaisuustarjouksia, että nämä Jeskummien kautta voisi vaikka työllistyäkin, sellaisia tilanteita on ollut. Mielenpainuin keikka ehkä on Almanin ammattiopistolta reilun 2 vuoden takaa jo ensimmäinen kontakti sinne. Tilaisuuden jälkeen yksi tyttö nousi ja kysyi ylös ja kysyi minulta, että miten hän saa harjoittelupaikan ja kesätyöpaikan. Ja mä annoin hänelle ohjeet ja meni vuosi siitä eteenpäin ja sama tyttö nousi ylös ja kiitti siitä, kuinka hän oli saanut siitä tilanteesta irti neuvot ja ohjeet omaan asenteeseen. Hän oli tarttunut niihin ja saanut harjoittelupaikan ja saanut kesätyöpaikan. Ja ne on sellaisia palkitsevia tilanteita, mitä tässä jeskummiudessa saa. Verkkosivuilta löytyy osoitteet ja yhteystiedot, mistä niitä saa toivoa tai kysellä käymään. Ja Jeskummia saa myös toivoa, eli sieltä löytyy Jeskummeista lista, että minkä tyyppisiä ihmisiä on, minkälaisia elämänkokemuksia niitä on. Ja Jes-keskus koordinoi nämä kyselyt sisään ja lähettää näille Jeskummeille. Ja mikäli Jeskummin aikatauluun sopii, niin hän tulee tai sitten tulee seuraavaksi paras tulee sieltä sitten käymään. Pienellä vinkillä ja muutaman päivän varoitusajalla, niin sieltä löytyy aina sitten henkilö kyllä hyvin helposti, että se työ on tehty siellä ja mä oon päässyt